Tervetuloa Peltomäki Golfiin Vantaan Pakkalaan. Peltomäki Golf vuonna 2009 avattu golfyritys. Peltomäen veljekset ja Ari Pasanen taustalla näkyvät myös, niin ovat perustaneet suuren golfkaupan, johon sitten sisältyy opetustoimintaa, talviharjoittelutilat ja oikeastaan kaikkea, mitä voi golfista toivoa. Nyt vähän tutustutaan tähän Peltomäki Golfin tiloihin. Kysytään vähän perustajajäseniltä, että mitä kaikkea täältä löytyy ja miksi just Peltomäki Golf voisi olla esimerkiksi sulle se paras mahdollinen golfkauppa. Juha-Pekka Juhna Peltomäki, on pitkä menestyksikäs peliura golfissa takana, mutta sitten sä siirryit golfyrittäjäksi ja Peltomäki Golfin toimitusjohtajan titteli, niin kerrot sä vähän taustoja ja mikä tässä Peltomäki Golfissa on itse liikeidea? No meillähän on ideana palvella asiakkaita ihan ympärivuotisesti, ammattitaitoisesti. Et me myydään välineitä, tarjotaan opetusta, talviharjoittelumahdollisuudet ja meillä on 6 PGA Prota töissä ympärivuotisesti. Et taidetaan olla Suomessa suurin PGA Proiden ympärivuotinen työllistäjä. Et me luotetaan vahvaa ammattitaitoa ja välitetään se sitten meidän asiakkaille, että olisi sitten kyse opetuksesta tai välineistä. Niin, nyt on bisnestä takana pari vuotta täällä Vantaan Pakkalassa, niin kerrot sä vähän, mitä kaikkea uutta on tullut, mitä uutta on tulossa ehkä nyt lähiaikoina? No meillä on tulossa vähän uutta analysointilaitteistoa, että siitä nyt ei vielä sen enempää, ja uusi opetuspaikka, prosoppaikka, erittäin korkea profiilikenttä Suomessa, julkaistaan golfmessuilla, ja meillä on muutama uusi välinemerkki, meille tuli TaylorMadein välineet nyt syksyllä, ja keväämällä tulee Wilsonin välineet. Sitten meille tulee uusia vaatemerkkejä, Ralph Laurenin Polo ja Oscar Jacobsoni ja sitten Oaklin golfvaate ja kenkämallista. Niin, Rory McIlroy taitaa vetää Oaklilla. Mä itse ajattelin, jos jotain sellaista löytyisi omaakin bagiin sitten. Mutta hei, niin siitä Juhna piti vielä sitten kysyä. Nyt tuli tämä hotlist meiltä Golf Digestilta. Oot varmaan ehkä silmäillyt läpi. Kerro sun oman mielipide, mitä sä haluaisit laittaa suomalaisen amatöörigolfaajan bagiin, niin kuin, mitä suosittelisit eniten, mikä on se kuumin juttu, mitä Peltomäki Golfista lähtee? No mä en tiedä, että onko se niin uusi tai kuuma juttu, mutta kyllä ihmiset vois vähän keskittyä siihen pitkien rautojen korvaamiseen noilla hybrideillä, ja nyt on TaylorMadeit esimerkiksi tullut erittäin pätevä väyläpyy Rocketballi, joka tulee kyllä löytää tiensä tosi monen pelaajan bagiin. Sitäkin on varmasti golfmessulla teiltä löydettävissä, ja varmaan onko teillä edelleen se on hyvä testimesta siellä? Se on vähän vielä auki, että miten testimahdollisuudet on meidän osalta, mutta me tullaan varmasti olemaan kyllä mukana golfmessuilla. No niin, kiitos Juhna. Kiitos. Jyry Peltomäki, Peltomäki Golfin golfopetus vastaava. Millä tavalla tämä teidän talviharjoittelupaikka pyörii täällä ja mikä siinä on idea ja mitä käytäntö toteutuu? Joo, meillä on tosiaan tämä 6 paikan talviharjoitteluhalli ja me järjestetään sille kaiken tasoisille golfareille talvikursseja ja sitten myös päivisin sinne pääsee lyömään. Päivisin löytyy paremmin tilaa, illat on tosi varattuja ja 10 € hintaa siellä saa lyödä sitten periaatteessa niin kauan kunnes tulee täyteen, eli hyvin kerkeä harjoittelemaan. Niin se mitä mä oon itsekin niinku jonkin verran täällä hengannut, mutta en ole ikinä ajatellut koko asiaa, mutta opetuskäyttäjät on varmaan alun perin suunniteltu ja sitä varten rakennettu. Mutta tosiaan lyöntimatkakin on tuo 5-6-7 metriä, hyvä chippi, puttikriini ja paljon asiantuntevia golfopettajia paikalla. Niin mitä jos Matti Meikäläinen tulee paikalle ja haluaa harjoittelemaan vähän golfia, niin millä tavalla se onnistuu? No se onnistuu ihan hyvin, että kun meillä on tosiaan henkilökunnassa suurin osa ammattilaisia, niin löytyy ihan kun kävelee paikan päälle, niin saa nopea neuvo, jos tarvii, tai sitten jopa tunti onnistuu usein ihan saman teinkin. Niin, mutta nyt kausi alkaa pikkuhiljaa lähestymään Suomessa, niin voidaanko toivottaa suomalaiset golfeja tutustumaan myös teidän talviharjoittelutiloihin? Totta kai, ehdottomasti.